Okei, tästä tulee nyt paljon kysytty Jari the Goat vastaan Nick Ritchie jääkiekkoskaba. Me otetaan tässä eka luistelu, sitten lämäri ja lopuksi vielä mylly. Katsotaan, että kuka on Oulun paras kiekkoilija. What do you think, Nick? Paikoillanne, valmiin. Hep! Paljon meni. 13.45. Okei, pistetään paremmaksi, Nick. Alright, 8, 1, 2, 3, go! Okay, Nick, your time, 12 seconds. $175. 334. Nyt tulee viimeinen skaba, mylly. Nick johtaa tässä vaiheessa 2-0, mutta me sovittiin, että tää on tupla tai kuitti. Eli jos mä vien, ja mä luultavasti vien, niin mä voitan tän. Alright, Nick, let's go!